Hei, olen Roni Juntunen, toimin projektipäällikkönä klusterin Titeeni nettipelilajissa vuonna 2025 ja pidän teille nyt jonkinasteisen luennon aiheesta, millä tavalla nettipelilaji saatiin lopulta tehtyä ja mitä kaikkea projektin aikana oikeastaan tapahtukaan. Eli nettipelilajia tehtiin loppupeleissä aika pitkään, oikeastaan yli vuosi. Et jos oikein muistan, niin Titeeni-majuri Robert kyseli jo alun perin helmikuussa, että haluaisinko lähteä tämmöiseen isompaan projektiin, ja siinä käytännössä sitten saman tien suostui ja lähdettiin miettimään, että millä tavalla saataisiin projekti tehtyä. Ensimmäisenä meillä tietenkin projektiin liittyen oli jonkin verran tämmöisiä suunnittelumiittejä. Pohdiskeltiin sitä, että minkälainen peli me ylipäätään halutaan tehdä ja minkälaisia tavoitteita erilaisilla kehittäjillä on. En enää tarkalleen muista, että mitään kaikenlaisia peliideoita meillä oli, mutta loppupeleissä niin kun tämä nykyinen pikseleihin perustuva MMO-tyyppinen peli oli aika lailla alusta asti kuitenkin semmoinen suhteellisen selvä, että tämmöiseen suuntaan me haluttaisiin lähteä menemään sitten projektin kanssa. Ja tosiaan siinä alussa oli tietenkin niin kuin paljon mietintää siitä, että miten se peli voisi toimia ja minkälaisia ehkä vaatimuksia sillä oli. Ja aika lailla heti niin kuin projektin alkuvaiheessa siellä oli tiukkana mukana juurikin se ehkä yhdessä tekeminen, että kaikki pääsisi pelaamaan samassa pelissä, ja myöskin sitten ne CTF-mekaniikat, jolla sitten erilaisilla kooditutkimuksilla tai muilla tavoilla pystyisi pelissä jotenkin edistymään nopeammin. Ja tietenkin sitten myöskin mietittiin paljon niitä pelimekaniikkoja, eli esimerkiksi tämä näkyvyys, millä tavalla se hoitu tai tehtiin, niin pohdiskeltiin, että paljonko pelaajille annetaan näkyvyyttä, että onko se koko kilta, onko se yksittäinen pelaaja vai mitä siinä oikeastaan tapahtuu. Ja sitten lopulta päädyttiin tämmöiseen malliin, että siellä aina yksittäisen pelaajan kautta tavallaan tehdään se pikselien näkyvyys. Ja se johtui ihan siitä, että haluttiin vielä panostaa siihen yhteistyöhön, että tavallaan kun kaikki on niin kuin pikkusen hukassa siellä perikartalla, niin siinä joutuu kommunikoimaan muiden kiltalaisten kanssa, jotta sitten lopulta löytäisi vähän paremmin, että missä sitä oikeastaan, tai niin kuin mikä se kokonaiskuva siinä tilanteessa on. Ehkä jälkikäteen ajateltuna se oli pikkusen liiankin hurja se näkyvyys, että jotenkin tuntui siltä, että välttämättä siellä ei kaikki ollut ihan täysin selvillä, että mitä siinä niin kuin oikeastaan tapahtuu, mutta kuitenkin toki niin kuin tämmöinen ajatus siinä taustalla oli, että haastetta ainakin varmasti kaikilla pelaajilla riitti, ja se ei auttanut yhtään, että pelissä oli vieläpä 2 spavnia, niin tavallaan kiltalaiset ei välttämättä myöskään ollut kaikki ihan kovin lähellä toisiaan. Ja toinen semmoinen tietenkin iso pelimekaniikka, mitä siinä heti alkuvaiheessa lähdettiin miettimään, on se rate limitti ominaisuus, eli millä tavalla niitä pikseleitä sitten jokainen pelaaja siellä pelilaudella sai. Ja tavallaan tässä pikselien asettelu logiikassa, niin tässä oli vähän niin kuin ideana se, että myöskin pienemmillä killoilla olisi mahdollisuus pärjätä pelissä, niin sitä kautta sitten se pikselien saantilogiikka asetettiin siten, että jokainen kilta saa saman verran pikseleitä, mutta sitten jaetaan niiden eri pelaajien välille, ja sitä kautta sitten niin kuin pienissä killoissa pelaajat saa enemmän pikseleitä per pelaaja, ja suurissa killoissa pelaajat saa sitten vähemmän pikseleitä per pelaaja, niin sillä tavalla yritettiin sitä kiltojen koko eroa siinä tasapainottaa. Toki siinä pelin aikana sitten vähän kävi semmoista, että siellä tavallaan niin kuin mentiin toisen killan tiimiin ihan haittaamaan tätä rate limitti tuotantoa, ja no, se oli totta kai niin kuin osa pelitaktiikkaa ja ihan fair game, että kaikilla oli periaatteessa samat mahdollisuudet tähän. Että tätäkin ajateltiin
pelin tekemisen aikana, että pitäisikö se toimia sillä lailla, että siellä tavallaan tapahtuisi sitten overflowta, että jos olisi epäaktiivisia pelaajia, niin sitten tavallaan ne aktiiviset pelaajat sais kuitenkin enemmän pikseleitä itselleen, että niitä epäaktiivisia pelaajia ei niin ajateltaisi, mutta kuitenkin sitten päädyttiin siihen, että ei tehdä tämmöistä overflow-järjestelmää, koska haluttiin tavallaan kannustaa siihen, että ne kaikki sitten kiltalaiset, jotka on peliin lähtenyt mukaan, niin pelaa myöskin aktiivisesti ja tuo sen oman pelipanoksensa siihen peliin. Ja sitten voisi ehkä pikkusen työskentelytavoista kertoa, että miten tässä projektissa mentiin eteenpäin. Eli meillä oli GitHubi käytössä kaikilla herkuilla ja siellä sitten käytännössä sitä koodia säädettiin. Ja kommunikaatiota me pidettiin yllä Discordin ja Telegramin avulla. Sillä lailla, että siellä Discordissa ehkä oli vähän tämmöiset teknisemmät keskustelut ja sillä on ihan siihen devaukseen liittyvät asiat. Ja sitten taas tuolla Telegramin puolella, niin siellä enemmänkin sitten tehtiin tämmöisiä muistutuksia erilaisista niiteistä ja ehkä käsiteltiin sitten kaikista akuuteimpia juttuja. Ja yleisesti tosiaan projektissa meillä oli käytössä ihan Scrumi. Totta kai tämmöisessä vapaaehtoisprojektissa se ei ollut ihan niin tiukkoja sprinttejä pystytä pitämään kuin ehkä jossain ammattimaisessa ympäristössä. Mutta kuitenkin tavallaan siellä Scrumi-frameworkilla mentiin, eli pyrittiin siihen, että parissa viikossa aina tietyt henkilöt sais tiettyjä tikettejä tehtyä ja sitten oli bye-weeklejä sun muita siihen Scrumi-frameworkiin liittyen. Toki ihan sprinttirevikoihin ja tämmöisiin juttuihin asti ei menty, että ihan niin ammattimaista tekemistä ei kuitenkaan projektissa ollut. Ja siinä tosiaan projektin eri vaiheissa ehkä se kommunikaatio ja tekeminen oli pikkusen erilaista. Eli alkuvaiheessa se oli enemmänkin semmoista, että oli muutamia miittejä ja sillä hyvä. Ja siinä oli käytännössä se niin kuin kaikki tekeminen. Ja varsinkin niin kuin alkuvaiheessa tavallaan niin kuin, projektissa päästiin semmoiseen vähän niin kuin devausvalmiiseen vaiheeseen vasta pikkusen ennen vappua. Niin tavallaan siinä sitten todettiin, että no, vappuna ei ihan hirveästi vielä mitään tehdä, vaan lähdetään tekemään se devaaminen sitten pikkusen myöhemmin. Ja niinpä tavallaan sitten se varsinainen devaus lähti kunnolla käyntiin siinä kesän alussa. Ja siitä sitten kesän edetessä erilaista kehittämistä tapahtui. Ja otettiin myöskin tavallaan ne bye-weeklit tiukemmin mukaan. Ja se ehkä kehittämistahti oli semmoinen aika erilainen ja poukkoileva. Et siinä kesän alussa meillä oli tosi innokasta back-kehitystä, että meillä oli oikeastaan backendi jo aika pitkällä kesän loppuvaiheessa, mutta varsinkin fronttipuolella sitten siihen hommaa herättiin huomattavasti myöhemmin, niin sitä kautta meillä oli hauskasti niin kuin looginen osuus valmiina, mutta sitten taas siellä frontissa oli vielä valtavan paljon tekemistä siellä niin kuin kesän loppupuolella. Ja ehkä niin kuin syksyllä kanssa jotakin tapahtui koko ajan, mutta siellä totta kai sitten opinnot ihmisillä paino päälle, niin sitä kautta sitten se pelin kehittämisen niin kuin nopeus pikkusen ehkä hiipui syksyn aikana. Ja sitä kautta, jotta saatiin vähän siihen pelin kehittämisen kuitenkin semmoista meininkiä, niin järjestettiin joitakin kappaleita ihan tämmöisiä hackathon viikonloppuja, jossa sitten tiimiläiset aktiivisesti kehitti sitä peliä eteenpäin. Ja näiden aikana saatiin tosi paljon erilaisia juttuja tehtyä, niin sitä kautta se oli niin kuin, todella hieno homma, että tämmöisissä hackathoneissa sitten saatiin asioita rankasti eteenpäin. Mutta ehkä niin kuin yleisesti se pelin kehittäminen se oli pitkällinen prosessi ja aika tasaisesti pitkällä aikajänteellä tehtiin. Että totta kai jos olisi ollut lisää innokkuutta, niin oltaisiin varmasti vielä saatu pikkusen parempi peli, mutta toisaalta tällä niin kuin aikamäärällä ja energialla ja niin poispäin, niin sanoisin, että päästiin aika hyviin lopputulokseen kuitenkin. Ja no ehkä siitä ihan projektin lopusta tekemisestä voisi vielä sen verran mainita, että siinä oli tietenkin tämmöinen loppukrunchi, että aika
pitkää päivää tehtiin sitten projektitiimin kanssa, kun deadline rupesi sopivasti painaa päälle, niin se sitten kehittäjä innosti ja totta kai sieltä löytyi tämmöisiä hauskoja viime hetken bukeja, niin ne sitten myöskin kovasti houkutteli kehittäjiä kehittämään, että miten tämmöinen ongelma saataisiin pikaisesti ratkaistua. Sitten voisin pikkusen puhua tuosta arkkitehtuurista, mikä meillä tässä projektissa oli. Eli käytännössä siellä arkkitehtuurissa meillä oli backerin puolella C-sharppi, tämmöinen monoliittinen applikaatio. Meillä oli PostgreSQL-tietokanta ja sitten meillä oli gRPC tavallaan siihen niin kuin reaaliaikaiseen synkronointiin. Sitten ihan perus tommosen REST HTTP-apin lisäksi. Ja tosiaan se backendin tavallaan kehittäminen oli aika mielenkiintoinen haaste, johtuen siitä, että me tiedettiin kuitenkin, että on aikamoisen iso pelaajamäärä tulossa. En nyt ihan tarkkoja statseja ole käynyt tietokannasta katsomassa, että paljonko niitä pelaajia lopulta oli, mutta kyllä mä sanoisin, että varmaan sinne 400-500 pelaajaan kuitenkin lopulta päästiin. Ja tavallaan tässä meidän pelissä kuitenkin, kun kaikki on samassa pelissä yhtä aikaa pelaamassa, niin periaatteessa se synkronointi tulee niin kuin tosi isoksi haasteeksi, että millä tavalla saadaan sitten synkronoitua kaikkien pelaajien se pelitila keskenään. Ja varsinkin tästä meillä oli niin kuin kovaa vääntöä siitä, että pitääkö se pelitilan olla koko ajan konsistentti vai voiko se olla enemmänkin semmoinen eventual konsistentti pelitila, jotta pikkusen pystyttäisiin sitten sitä statein synkronointia helpottaa. Ja kuitenkin sitten yhteisellä päätöksellä lopulta päätettiin, että tavallaan se pelin konsistenttisuus on sen verran tärkeä asia, että se on pakko pitää se peli koko ajan konsistenttina. Ja siitä syystä sitten tavallaan se ydinalgoritmi, joka hoitaa sen kaikista tiukimman laskennan siitä, että millä tavalla se niin kuin alueiden fillaus toimii ja miten se pikselien asetus toimii, niin se on käytännössä singlet-redattu algoritmi, sitten, joka ottaa niitä uusia pikselin asetuskäskyjä sisään ja sitten tavallaan sylkäsee sieltä ulos muille pelaajille, että minkälaista pikselin asetusta on tapahtunut. Ja se tietenkin sitten aiheutti vähän sitä, että tuli aikamoisia perfihaasteita, koska tosiaan kuitenkin nyt kun siellä oli tämmöinen valtava singlet-redattu blokki ihan pelin keskellä, mikä piti hoitaa, niin sitä singlet-redattua systeemiä sitten piti optimoida ihan viimeisen päälle. Ja tämä sitten johti siihen, että jouduttiin luopuun siitä stateless-filosofiasta, ja todellisuudessa sitten backeri lopulta toimi sillä lailla, että siellä oli aika iso tila, eli siellä oli käytännössä se koko kartta, kaikki käyttäjädatat ihan suoraan muistissa, niin sitä kautta saatiin syötettyä sitä meidän singlet-redattua algoritmia huomattavasti nopeammin siinä pelin aikana. Ja tosiaan tässä näytöllä, mitä näette, niin tässä on tämmöinen ympäripyöreä kuva siitä backerin arkkitehtuurista ensisijaisesti. Että tämä nyt ei ihan täysin samanlainen ole, mikä lopuksi tuli, mutta no, silloin se tykkää käydä, että arkkitehtuurikuvat vanhenee, että kun ne alussa tehdään, niin sitten se lähtee se arkkitehtuuri vähän kehittymään varsinaisen koodin aikana, niin se vaan tuppaa käymään. Mutta periaatteessa niin kun ajatuksena oli se, että siellä on iso kasa erilaisia noita palveluita, sitten, jotka tekee omia asioitaan, niin sitten siellä on tavallaan se vähän niin kuin rate-limitti tyyppinen middleware varmistamassa, että siellä sitten ne pikselien asetusrajat ei mene yli. Ja näistä erilaisista sitten tavallaan palveluista, niin sieltä myöskin saattoi tulla tuonne gRPC-palveluun tavallaan sitten vähän niin kuin sitä takaisin menevää informaatiota siitä, että minkälaisia pikselipäivityksiä siellä on oikeastaan tapahtunut. Tuolla fronttipuolella meillä tosiaan sitten taas oli käytössä tuo
Reacti ja sen lisäksi käytettiin Pixi.js-kirjastoa sitten siihen varsinaiseen pikselien asetukseen. Ja se frontti niin kuin periaatteessa ideologisesti on aika yksinkertainen, että siellähän on vaan perustoiminnallisuudet siihen, että miten se pikseli saadaan asetettua, miten siihen reagoidaan ja sitten toisaalta millä tavalla sieltä backerin ja synkronointikutsut saadaan taas sinne frontin puolelle. Et ehkä siitä pikseliasetuksesta semmoinen yksi mielenkiintoinen arkkitehtuurinen kohta on se, että siinä oli tavallaan niin kuin fronttipuolen kasetus, eli aina kun sen pikselin asetti, niin frontti tavallaan oletti, että se pikselin asetus on all right, ja se näytti sen saman tien frontilla. Niin varmaan olette mahdollisesti siinä pelin aikana ihmetellytkin sitä, että minkä takia niin tavallaan se näkyvyys kasvaa hieman myöhemmin, niin se johtuu juurikin tästä, että se frontissa tavallaan niin kuin se pikseliasetus tapahtuu välittömästi, koska vähän niin kuin ajatellaan, että se menee perille, mutta sitten se back vasta tekee sen varsinaisen näkyvyysalueen kasvatuksen, koska no, sitä ei tietenkään frontissa voi tietoa pitää valmiina. Ja tosiaan siinä pelin aikana varmaan moni huomasi, että frontti on vähän laginen, varsinkin kun siellä alkoi niitä pikseleitä olla enemmän. Niin tämä oli kyllä devauksen aikana tiedossa, että tästä todennäköisesti tulee olemaan ongelmaa, mutta tavallaan se nähtiin niin vaikeana korjata, että siihen ei sitten kehittäjäresurssit riittänyt, että sen frontin perfistä olisi saatu täydellinen. Siinä periaatteessa korjausmahdollisuus olisi ollut semmoinen, että siinä olisi niille zoomitasoille tehnyt semmoisia niin kuin pikselialueita, eli siinä olisi vähän niin kuin ylemmillä zoomitasoilla yhdistellyt niitä pikseleitä yhteen, ja sitä kautta sitten siellä frontilla olisi ollut vähemmän rendattavaa. Mutta tässä sitten taas olisi niin kuin ollut tosi monimutkaista, että miten se frontin niin kuin zoomauslogiikka saadaan toimiin, ja toisaalta miten esimerkiksi se backerin synkronointi sinne frontille tapahtuu. Eli siinä kohtaa esimerkiksi se näkyvyyslaskenta, niin sitä olisi pitänyt tehdä usealla eri tasolla, ja sitten tehdä siihen jonkinasteinen tämmöinen synkronointimekanismi, että se olisi toiminut oikein. Että se oli vähän harmillinen, että se frontin perfi jäi niin matalaksi, mutta tavallaan siihen kyllä tehtiin kaikki mahdolliset tämmöiset helpot optimoinnit, että se piirtäminen saatiin niin tehokkaaksi, kun se vaan on mahdollista tällä kyseisellä arkkitehtuurilla, mikä lopulta valittiin. Ja tavallaan siinä frontissa tosiaan mitä muita palikoita löytyy, niin siellä oli tämmöiset periaatteessa Core-puolen tilakoneet olemassa ja siihen sitten kiinni se gRPC ja REST Web APIt ja sitten oli tavallaan se niin kuin päällikerroksen interaktio-järjestelmät. Tässäkin kuvassa on vähän vanhentunutta tietoa, että lopulta se tehtiin tämmöisellä huukki-tyyppisellä rakenteella ja sitten siellä oli sustandi kovasti käytössä muun muassa siinä tilanhallinnassa. Mutta periaatteessa niin kun peruspiirteiltään edelleenkin tämä frontin arkkitehtuurikuva on kuitenkin kutakuinkin paikkaansa pitävä. Sen lisäksi toki tässä pelissä oli myös jotakin muita komponentteja, eli meillä oli se meidän botti, ja sitten meillä oli toki infrastruktuuri, mikä tätä koko peliä piti pystyssä. Eli botti oli hyvinkin yksinkertainen loppupeleissä. Siellä oli semmoinen salainen tokeni, jolla se pystyi lähettämään backendille niitä käyttäjän luontipyyntöjä, ja se käytännössä välitti vaan sitten Telegram-tietoa myöskin sinne backendille. Eli tämmöinen aika yksinkertainen Thin-klientti, C-Sharpilla toteutettu ihan perus Telegram-botti, että siinä ei mitään sen ihmeellisempää loppupeleissä ollut. Ja tosiaan sitten infran puolella meillä oli aika taidokas infrakaveri, niin hän teki ihan tuolla Pulumnilla tämmöisen IAC-ratkaisun, jolla saatiin se infra pystyyn nappia painamalla. Sen lisäksi siellä oli toki toi Kubernetes-klusteri, ja sitten siellä oli tämmöinen Lux QtMe stäkki käytännössä monitorointiin, eli kerättiin sieltä sitten dataa pelistä ja Kuberneteksestä katselmoitavaksi ton Grafanan kautta, ja sieltä pystyttiin sitä pelitilaa pikkusen paremmin seurailemaan.
Ja siinä infrassa tosiaan se Kubernetes toki oli sikäli vähän hassu ratkaisu, että kun meillä oli se periaatteessa niin kuin single thread bottleneckattu backendi, niin tavallaan sinne vaan sitten rakennettiin tämmöinen oma yksittäinen noodi, missä se backendi aju itseään mahdollisimman vauhdikkaasti, eli ei tavallaan päästy hyödyntämään Kuberneteksen skaalausmahdollisuuksia. Mutta toisaalta taas siellä esimerkiksi Postgre-tietokantaa saatiin skaalattua, siellä oli Trafikki, joka huolehti tuosta verkkoliikenteen välityksestä. Ja sitten toki fronttikontteja saatiin skaalattua, niin sitä kautta sitä Kuberneteksestä ja tällaista vähän paremmasta infrasta myöskin saatiin sitten jotakin hyötyjä ulos tässä varsinaisen peliprokkiksen aikana. Ja ehkä infrasta vielä semmoinen maininta, että tosiaan, koska tiedettiin, että se backendissä on tämmöinen iso single thread-limitti, niin käytännössä backilla oli sitten käytössä ihan Azuren tehokkain kone, mitä vaan löydettiin, että se ainakin mahdollisimman nopeasti pystyisi käsittelemään asioita, niin siinä mielessä se oli niin kuin kyllä ihan maksimaalisesti sitten niin kuin korkeaskaalattu tämän backin puolesta se infrastruktuuri. Ja tosiaan siellä periaatteessa tuossa testauksessa pääasiassa hyödynnettiin ihan Devaja-testausta, eli Devaja siellä testaili omaa koodiaan ja sitten sitä vietiin eteenpäin siinä kohtaa, kun vaikutti siltä, että olisi riittävän hyvät koodit tulossa. Ja ehkä tähän Devaja-testaukseen voi antaa semmoisen vinkin, että suosittelen kyllä kovasti myöskin, että joku toinen Devaja joskus testaa ne koodit. Et itse monta kertaa kyllä tein code reviewtä erilaisille koodeille, ja code reviewissa kaikki saattoi näyttää hyvältä, mutta sitten kun se koodi oli oikeasti pyörimässä, niin eihän siellä sitten joku juttu toiminutkaan, ja sitten piti vähän tehdä hotfixausta siinä kehityksen aikana, niin sitä kautta kyllä se ihan hyvä Devaja-testaus ja varsinkin semmoinen ristitestaus on oikeasti aika tärkeä juttu, ja sanoisin, että sillä olisi saatu tässä projektissa vielä paljon laatua ylöspäin. Sen lisäksi sitten toki tehtiin ihan tuollaisia yleisiä alfatestauksia. Jos nyt oikein muistan, niin tuolla projektitiimillä tehtiin niitä yhteensä 3 kappaletta, että saatiin sitten tavallaan sitä vähän isommalla porukalla ja useammalla killalla testattua, että miten tämä peli oikeasti toimii. Ja sen lisäksi meillä oli myöskin sitten ihan performance-testausta, eli pikkusen kidutettiin sitä backeria ja katsottiin, että minkälaisiin lukuihin se oikeastaan lopulta kykeneekään. Sen jälkeen sitten, kun oli käytännössä kaikki kehitys tehty, oli testit saatu valmiiksi, niin siinä vaiheessa sitten se titeeni sieltä lopulta tuli ja päästiin tekemään launchi tälle projektille. Ja no, launchi oli toki vähän buginen, siellä tapahtui vähän kaikenlaista, että siinä tosiaan me aika hurjasti laitettiin 3-kertaiset rate-limittimäärät, mitä meillä alun perin oli niin kuin laskelmoitu, että siellä backi kestää, ajateltiin, että annetaan vähän pelaajille ekstra vauhtia, ja huonostihan siinä kävi, että sitten se Core-algoritmi ei vaan yksinkertaisesti pysynyt perässä, että siellä rupesi tavallaan jono kasvamaan koko ajan, ja sen takia sitten se backi meni aikamoiseen solmuun siinä pelaajatulvan alkuvaiheessa. Et se nyt oli toki jokseenkin tiedettävissä, mutta vaikeahan sitä oli välttää siinä mielessä, että kun pelaaja vaan oli niin massiivisesti ja kaikki tuli yhtä aikaa pelaamaan, niin siinä ei tavallaan se skaalautuvuus enää millään riittänyt. Et siihen ei oikein mikään muu olisi auttanut muuta kuin suunnitella vielä se backi erilaisella toimintamallilla, joka olisi paremmin skaalautunut, niin olisi sitten se pelaajatulva kestetty siinä alussa. Ja sen lisäksi toki meillä oli 3 kappaletta aika ikäviä bugeja, jotka piti siinä pikakorjata heti pelin alussa. Eli ensimmäinen bugi, katsotaan mitä tänne listaan tuli laitettua. Joo, oli tosiaan se spawnipikselien asettaminen. Eli joillakin pelaajilla valitettavasti kävi sillä lailla, että periaatteessa käyttäjäluonti onnistui, mutta sitten sieltä jäi ne spawnipikselit asettamatta.
Ja tämä tosiaan johtui ihan siitä, että me tehtiin sinne peliin aika myöhään vielä tämmöinen perfi kautta reiluusparannus. Eli aikaisemmin meillä tavallaan kun jokin pikseli asetettiin, niin se oli ihan globaali lukko, jolla sitten varmistettiin, että ainoastaan niin kun tämä yksi pikseli saadaan nyt asetettua. Mutta se lukko vaihdettiin sitten myöhemmin jonoksi, jossa niin kun tavallaan ne requestit käsitellään sitten järjestyksessä sen sijasta, että siinä olisi semmoinen hähmäinen, että käsitellään nyt tämä joku pikseli tässä kohtaa. Ja se aiheutti sitten semmoisen, että siellä saattoi päätyä jonoon se spawnipikselin asetus, mutta sen spawnipikselin asetuksen jälkeen sinne jonoon asettu joku toinen pikseliasetus. Ja no, sitten se ylikirjoitti sen spawnipikselin ja sen jälkeen pelaaja ei päässyt sisälle, niin se meni aika komeasti. Et siihen sitten tehtiin semmoinen pikafiksi, että sinne tehtiin tarkistus, että jos se spawnipikseli ei nyt ihan oikeasti asettunut, niin ei muuta kuin vaan backeri errori 500 ja käyttäjä pääsee sitten kokeilemaan uusiksi sitä käyttäjäluontia, niin toivon mukaan onnistuu. Mutta toki meillä ehti mennä noin 50 käyttäjää jo rikki, niin nehän oli pakko sieltä tietokannasta toki jollakin tavalla korjata. Ja tähän sitten kehitettiin tämmönen pikainen sequel-lauseke, joka yritti tämän korjauksen tehdä, mutta no, reisillehän se meni ja sitten sieltä lähti kaikkien asettamat pikselit siinä samalla, että spawnit kyllä pysyi hienosti paikallaan ja saatiin pelaajille uudetkin spawnit, mutta tosiaan sitten ne muut pikselit katos, mutta no, tekevälle sattuu, niin siinä sitten tällä lailla kävi siinä peli alkupuolella ja sitä kautta sitten vähän niin kuin peli resetoitiin, mutta toki kaikille reilu, niin siinä mielessä en näe, että tässä ihan mahdotonta katastrofia siltä lopulta kävi, vaikka toki harmillinen accidentti kyllä. Se oli kyllä aika jäätävää siinä, kun sitten infokaveri sanoi, että 40 000 pikseliä muuttui jonnekin suuntaan, niin siinä kohtaa tiesi, että no niin, nyt ei kyllä mennyt homma ihan putkeen tässä vaiheessa. Ja sitten siellä myöskin Titeenipeli-botissa oli aikamoinen moka, eli se Titeenipeli-bottia kun testattiin, niin me ei sitä ikinä testausvaiheessa saatu kaatumaan, tai sitä ei saatu minkäänlaiseen virhetilaan, niin ei huomattu tätä ongelmaa. Mutta siellä tosiaan Telegramin error handleriin oli laitettu semmoinen ominaisuus, että se vaan trovaa suoraan sen koko applikaation kaatuneeksi, jos se jostain syystä joutuu virhetilaan. Ja no, siinä kohtaa kun joku sitten keksi bännätä tai blokata sen Telegram-botti-käyttäjän, niin sehän meni sitten semmoiseen solmuun, että se ei enää sieltä ylös päässyt, niin ei siinä muuta kuin pikafiksi taas yksi rivi sieltä pois, että ei mitään troveja, vaan nielastaa vain kaikki virheet ja sillä hyvä, niin selvisi se botti siitä eteenpäin. Ja kolmas sitten hieno bugi, mikä meiltä löytyi, niin oli se CTF-tokenien multiaktivointi. Eli bugi ymmärtääkseni toimi sillä lailla, että kun joku kilta aktivoi sen CTFn, niin sen jälkeen, jos joku toinen kilta aktivoi sen CTFn, niin se vähän niin kuin siirtyi sille toiselle killolle, ja sitten taas toinen kilta pystyy aktivoimaan sen CTF uusiksi. Ja joo, se oli aika villimeno siellä kartalla jossain kohtaa, että siellä CTFien power-upit sitten lenteli hyvin innokkaasti. Ja tässä tosiaan ongelma oli semmoinen, että siellä oli backrecooderi vähän tehnyt asioita nopeammin ja tehnyt ihan siis vaan listan käytetyistä power-upeista sinne tietokanta entityyn. Mutta tämmönen pelihän ei toki vetele, koska tietokannoissa ei ole mitään listoja, vaan siellä pitäisi sitten relaation avulla tavallaan hoitaa tämä tekeminen, niin meidän Entity Framework, tämmöinen C# Microsoftin tekemä palikka, mikä tavallaan sitä tietokantayhteyttä hoisi, niin sehän ei tietenkään tämmöistä järjestelmää sitten osannut. Ja no, sitten siellä jossakin epämääräisessä kakhessa jotenkin, eli ne aktivoidut CTF, mutta välillä se kakhe meni nollalle, tai sitten se ainakin nollaantui, kun toinen kilta käytti sen CTF, niin eihän se homma toiminut sitten alkujaankaan. Ja siinähän sitten muu auttanut muuta kuin laittaa se power-up-kontrolleri väliaikaisesti blokkiin infran puolelta, että sinne ei enää kutsuja pystynyt lähettämään. Ja sen jälkeen ei muuta kuin korjaushommi, että minähän se kävi sitten sinne kirjoittamassa semmoisen todella nastin häkin, että listan sijasta tungetaankin sinne
JSONi sitten vaan stringin muodossa ja sieltä sitten päästään ottaa sen listan tiedot ulos, että siinä niin kuin meni kyllä aivan kaikki kiiseliksi, mutta hyvin näytti toimiva loppupelistä, niin tämmöisellä patchilla päästiin sitten eteenpäin. Ja tosiaan siitä monitoroinnista tulikin jo tuossa aikaisemmin arkkitehtuurin ja infran puolella mainittua, mutta käytännössä monitorointityökaluina meillä oli se God Mode, eli sillä pystyi käytännössä koko ajan näkemään sen pelitilan, että miltä se niin kuin näytti lintunäkymästä kaikkien pelaajien pelitila, ja siitä sitten rendattiin lopulta myöskin se video, että miten se kokonaisuus sitten oikeastaan menikään sitten kun koko peli pelattiin. Ja sen lisäksi totta kai meillä oli siellä infrassa paljon monitorointia, että kaikki CPU-monitoroinnit ja logitukset ja muut löytyi sieltä Grafonasta. Mutta ehkä se meidän tärkeimpiä monitorointimittareita, mitä meillä oli justiin se pikselien asetusmonitorointikäppyrä sitten. Eli käytännössä kuinka paljon siinä on latenssia, kun kutsuu sitä pikselin asetusresti-apia. Ja joo, latenssia välillä kyllä oli, että pahin jono, mikä me sieltä metriikasta nähtiin, oli tosiaan 1,5 minuuttia, oli siinä pikseliasetuksessa latenssia, niin siinä kohtaa sitten muu auttanut muuta kuin laittaa infran puolelta rate limitit aika maksimiin, niin saatiin sieltä se jono sitten purettua. Ja ehkä toinen mielenkiintoinen metriikka, mikä siellä oli, niin oli se requestien yleismäärä metriikka. Ja pahimmillaan olikohan niin, että siellä tuli 3000 restirequestia sekunnissa, niin kyllä te olette hienosti osannut sitä meidän backeria pommittaa, että hyvää yrittämistä on ollut, mutta onneksi kuitenkin suuri osa näistä pyynnöistä saatiin blokattua infran puolella, niin ei päässyt se backeri enää enempää DDoSaantumaan sitten ylimääräisillä kutsuilla. Ja ehkä yleisesti vielä sitä pelin kulusta, miten se omasta mielestä meni, niin sanoisin, että varsinkin niin kuin Tutti pelasi ihan sikahienosti siinä pelin alkuvaiheessa, eli siellä oli tämmöistä aitoa yhteistyötä eri pelaajien välillä, että miten niitä alueita sai vallattua mahdollisimman tehokkaasti. Ja toisaalta myöskin he ymmärsivät tosi hyvin tämän fillilogiikan, että miten se pelin niin kuin valtaaminen tapahtuu tehokkaammin. Ja sitten tavallaan jossakin vaiheessa sieltä sitten rupesi tamperelaiset, sai ne bottinsa käyntiin, niin pääsi vähän niin kuin ottaa sitä yliotetta siinä pelissä. Ja tästä myöskin toki kyllä kaikki kunnia sitten tamperelaisille, että hienoa työtä teitte niiden bottien kanssa. Ja itse ainakin yllätyin, että joku vielä sen pelin sai käännettyä, kun Tutti oli päässyt siinä niin vahvaa asemaan sitten pelin edetessä. Ja tosiaan kuitenkin se pelin lopetus ei ainakaan omasta mielestä ollut kovinkaan selkeä, koska siis monethan ajatteli, että pisteet, jotka siellä yläkulmassa näkyy, niin ne on lopulliset, mutta näinhän ei toki ole, koska aina titeeneillä halutaan ne pisteytykset pitää mahdollisimman pitkään salassa, niin lopulliset pisteethän laskettiin tosiaan kumulatiivisten pisteiden mukaan. Eli käytännössä joka 15 sekunti siitä kartasta laskettiin kaikki pikselit, katsottiin, että mille killalle ne kuuluu, ja sitten nämä pikselit lisättiin tämmöiseen yhteen isoon lukuun, joka sitten sisälsi sen kumulatiivisen tuloksen näistä kaikista pikseleistä. Ja mä sanoisin, että se oli ihan tunnista parista kiinni, että Tutti olisi kuitenkin vienyt pelin, koska taas sitten siellä titellä kesti niin pitkään saada ne botit toimimaan ja päästä siihen pelin kunnolla sisälle, niin se Tutti sai aikamoisen kaulan siinä pelin alkuvaiheessa. Ja ne kumulatiiviset pisteet sitten meni sillä lailla, että se tite just vielä pääsi Tutista ohi myöskin niillä kumulatiivisilla pisteillä sitä pelin loppua kohden. Eli siinä mielessä aika tiukka kamppailu sitten oli loppuun asti. Sitten voisin ehkä täältä vielä paljastaa nuo CTF-piilot ja CTF-t, minkälaisia tästä pelistä löytyy. Se olisi mielenkiintoista vielä vähän tutkiskella itsekin, että miten siinä lopulta kävi, paljonko näitä lopulta löydettiin, mutta sanoisin, että tänä vuonna
oli kyllä aika pahat CTF. Itse olettaisin, että ei ihan loputonta määrää näitä CTF-iä lopulta saatu haravoitua. Eli se ensimmäinen CTF, minkä varmaan kutakuinkin kaikki löysi, oli se siellä Apispecissä oleva CTF, eli käytännössä CTF-ruutin example oli yksi niistä CTFistä, ja sillä sai ihan tämmöisen perusbinääri pikselikuvion, jonka pystyi sitten sinne kartalle laittaa. Sitten meillä oli CTFiä myös Telegram-botissa, eli sinne pystyi laittaa hashtag, miten se nyt menikään. Itse asiassa se olikin tosiaan vaan kautta token ja kautta ruusu, niin niillä sai sitten muutaman kappaleen niitä CTFiä. Tällaisia myöskin ihan peruskuvio CTFiä sai noista kahdesta. Sitten sieltä tosiaan niin kuin backerista löytyi kautta tai CTFään pystyi myöskin tekemään get-pyynnön pelkän postin sijasta, ja sillä sai tuon siikakuvion, ja sitten taas tonne, mikähän tää onkaan, post CTRään pystyi sitten tekemään kanssa, ja sieltä sai tämmöisen sydänkuvion. En ole tästä ihan varma, onko tässä joku pieni virhe, mutta näitä kaikkia en ole suunnitellut itsekään. Ja sitten tää oli tämmönen aika hauska, että jos tosiaan niin kun lähettelin niitä postikutsuja sinne StateMap-Pixelsiin, niin siellä oli prosentin mahdollisuus, että siellä tulee sitten tämmöisen virheellisen placementti-käskyn aikana tämmönen CTF ulos, eli I don't know the rules, ja sitten sillä pystyi saamaan pikselien tuloa nopeutettua 1.2-kertaiseksi. Fronttipuolelle oli muutama CTF piilotettu, eli siellä oli CSS, tällä ei saa power-upia CTF, indeksissä sitten tällä saa CTF, ja sitten sieltä löytyi vielä tuolta CTF Modal TSX-tiedostosta tämmönen Are you sure? Ja Oh, you found this CTF, eli ne oli sinne koodin sekaan piiloteltu ja lähdekoodista sitten ne pääsi etsiskelemään. Tässä oli aika hauska haaste näissä lähdekoodi-CTFissä, että meillä meinasi compileri koko ajan poistaa nämä, koska ne oli vähän niin kuin käyttämätöntä koodia, niin jouduttiin tekemään sinne vähän ratkaisuja, että compilerikin sitten suostui pitää CTF mukana. Sitten tästä Titeeni-jameista oli ainakin omassa Instagramissa postaus sitten, ja siellä oli kuva tietokoneesta, jonka näytöllä oli tämä kyseinen CTF, niin siinä oli aika haastavassa paikassa, mistä löytykään sitten CTF. Ja sen lisäksi sitten tuolla Titeenipelin rannikkeessa oli piilotettu CTF. Täytyy myöntää, että itse asiassa vielä tänä päivänäkään en tiedä, miten se sinne on piilotettu ja miten se olisi pitänyt ratkaista, mutta semmoinen siellä ainakin on väitetty olevan. Ja sitten tosiaan näitä CTF-iä oli valtavan paljon piilotettu myöskin maastoon. Olettaisin, että näitä ei suurin osa koskaan hokannut sieltä löytää, mutta täällä olisi tosiaan aikamoisiakin bonuksia ollut tarjolla. Eli jopa 1,5-kertainen pikselien tulo olisi ollut mahdollista saada sitten, jos olisi näitä maasto-CTFiä lähtenyt kunnolla hakeen. Ja mikä tässä tosiaan oli tavallaan se juju näissä maasto-CTFissä, niin siinä olisi pitänyt tajuta katsoa sitä pelin taustakarttaa. Eli sinne taustakarttaan oli merkattu erilaisia kohteita. Esimerkiksi nyt sitten vaikkapa juurikin se kosteikko, mistä olisi saanut ton parhaan CTFn. Ja sitten tosiaan niitä merkkejä seuraamalla niin olisi päässyt parhaiden CTFien jäljille. Sen lisäksi oli Titeenikirveeseen piilotettu tämmöinen hieno tityäänikirves CTF, joka oli ehkä yksi pelin voimakkaimmista, eli se käytännössä halkasi koko kartan semmoisella 3 pikselin leveällä suoralla, ja sillä sitten pystyi tekemään aikamoista tuhoa toisten kiltojen noille pikseleille. Ja sehän oli ihan siihen Titeenikirveeseen liimattu kiinni, eli käytännössä Titeenikirveen varastamalla sitten sai itselleen tämän tehokkaan CTFn käyttöön. Sen lisäksi siellä oli
tuohon M-Filesin sponsoripostaukseen piilotettu yksi CTF. Sillä sai aika kookkaan M-Files-logon. Tätä itse vähän yllätyin, että mielestäni ainoastaan olisiko Tutti keksinyt tämän kyseisen CTF:n, niin ajattelin, että tämä olisi ollut suht helppo, mutta nähtävästi se sitten sinne niin hyvin piilottu, että liian moni ei tainnut tätäkään hokata. Ja sitten siellä Titanic-pelin tuonne TLS-sertteihin oli piilotettu muutama kappale CTF:iä. Ilmeisesti toinen näistä ei ollut oikeasti saatavilla, mutta kaiketi toi toinen olisi pitänyt olla ihan mahdollista saada sieltä ulos. Ja DNS:ään oli sitten piilotettu yksi myöskin näistä CTF:istä. Ja Godmodea ei ollut mistään saatavilla, ja se ei varsinaisesti CTF ole, mutta toki jos joku olisi sinne jollakin häkkäämisellä päässyt, niin siitä olisi saanut aikamoiset etuisuudet kyllä, että olisi saanut sen koko kartan näkyville, ja totta kai olisi päässyt katselemaan sitten loppupisteitä myöskin siitä pelistä. Sitten tosiaan vielä yleisesti projektista, eli aikamoinen projekti oli kyseessä. Me tosiaan projektin aikana tehtiin päälle 1300 kommittia. Issuita suljettiin tosiaan se 300 kappaletta myöskin. Koodirivejä tuli päälle 15 000, eli se tarkoittaa sitä, että yli 50 riviä koodia käytännössä sitten kirjoitettiin tähän peliin joka päivä. Ja ehkä yksi semmoinen mielenkiintoinen grafiikka myöskin, mitä itse tuli paljon seurattua, oli sitten tämä koodifrekvenssi. Siellä näköjään ei näytönjako ole, tai on ollut ihan oikein, kyllä itse sekoilen tällä striimatessa. Niin tosiaan koodifrekvenssi, siinä tosiaan niin kun näkyy aika hyvin, että siinä oli täällä alkuvaiheessa ihan hyvää piikkausta. Sitten kun alkoi koulu, vähän hiljaisempaa. Tässä meillä käytännössä oli sitten se meidän hackathon-tilaisuus, niin siinä taas tuli ihan kiitettävästi kommittia. Sitten mentiin taas vähän hiljaisemmalle, joululomat ja koulu ja mitä siellä kiusaa. Ja sitten kun rupesi pelin varsinainen julkaisu läheneen, ja tuossa taidettiin pitää toinen hackathon tuossa kohtaa, niin sitten taas saatiin vähän enemmän sitä koodia siellä aikaiseksi. Ja tosiaan yhteensä meitä oli 11 tätä peliä tekemässä. Kaikki devaajat ei toki ollut ihan projekti alusta asti, vaan pikkusen myöhemmin sitten tuli. Mutta sikäli ihan mukavan kokoinen devausporukka kuitenkin oli paikalla. Ja tosiaan yleisesti mä sanoisin, että projekti kyllä sujuu oikein hyvin. Et se oli semmoista tasasta tekemistä, asiat eteni ja sillä lailla niin kun meni ihan ok hyvin. Et ehkä niin kun ei lisämotivaatiosta olisi haittaa ollut, mutta totta kai kaikilla on aina omat kiireet ja tämmöiseen tosi pitkään projektiin voi olla niin vaikea perustella, että miksi tähän pitäisi just nyt käyttää aikaa. Niin sitä kautta se on tosi ymmärrettävää, että miten se meni. Mutta kuitenkin tasaisesti saatiin eteenpäin. Peli ei ihan totaalisesti hajonnut, kun sitä tuli tietoteekkarit rankasti koettelemaan, niin siitä on ihan ylpeä. Ja no, alussa oli vähän ongelmia, mutta toisaalta nekin saatiin ihan kohtuullisessa ajassa fiksattua. Ja jos miettii, että minkälaisia kaikenlaisia launchikriisejä sitä on ihan ammattilaisillekin sattunut, niin ei se nyt ihan täysin kehno launchi ollut. Et siinä mielessä sanoisin, että thumbs up, ihan onnistunut projekti oli lopulta. Ja ehkä loppuun voisin vielä mainita kiitokset projektitiimille siitä, että olitte mukana tekemässä, että loistavaa tekemistä oli ja oli mukava teidän kanssa tehdä töitä. Ja kiitokset myöskin toki kaikille pelaajille, jotka meidän peliä kävi pelaamassa. Että oli tosi hieno nähdä teidän ratkaisuita ja innovaatiota, että miten se peli niin kuin lähti toimimaan. Ja oli myöskin hieno nähdä, että kuinka aktiivisesti sitten monet oikeasti meidän peliä halusi pelata. Ja todellakin se backkeri saatiin siellä kuumana käymään 100% lähes koko ajan. Niin se oli kyllä mahtava nähdä, että miten se peli sitten eteni. Ja
Tosiaan lähdekoodi tulee mahdollisimman pian tästä pelistä saataville. Katsotaan milloin saadaan täältä homma avattua, mutta todennäköisesti hyvinkin piakkoin. Ja myöskin yritetään toimittaa dumppi tuosta pelin tietokannasta, niin pääsette vielä itsekin tekemään erilaista data-analyysiä sitten siitä, että miten se peli lopulta on mennyt ja miten on toiminut, ja voitte vaikka yrittää käydä sieltä kattelemassa, että missä te olette itse siellä pelissä oikeastaan seikkailleetkaan. Ja tosiaan, jos teitä kiinnostaa vielä lisää kysellä peliprojektista tai tekemisestä tai teknisiä yksityiskohtia, niin tänne päin ainakin voi aina laittaa viestiä esimerkiksi Telegramin yli. Semmoisella nikillä Telegramissa toimin kuin Roni Juntunen, kaikki yhteen, pienellä eikä mitään ekstraa, niin sitä kautta voi vielä kysellä lisätietoja peliin liittyen. Mutta kiitokset tosi paljon kaikille, ja tässä tosiaan tämä oma briefi tai debriefaus tämän nettipelilajin puitteista. Morjes!